Tervetuloa hevosten tietokilpailuun. Sen pelaaminen on hyvin yksinkertaista. Sinulla on 10 kysymystä, 3 ehdotusta ja 10 sekuntia vastata. Nyt on aika testata tietämyksesi hevosmaailmasta. Mikä on sen luostarin nimi, jonka ympärillä rotu asuu? Keneltä on peräisin muinainen tapa, joka toi rodun vuorille? Montako laumaa on vielä olemassa? Mistä hevosesta rotu todennäköisesti on peräisin? Minä vuonna tapahtui kuivuus, joka aiheutti rodun heikkenemisen? Minkä kylän yläpuolella rotu asuu? Mikä on sen keskipaino? Milloin tämä hevosrotu hylättiin vuorilla? Mikä hevonen on lähellä rotua? Mitä näistä 3 turkkiväristä rotu käyttää useimmiten? Millaisen tuloksen sait? Jätä se vapaasti kommenttiin. Haluatko parantaa? Siirry Webekitation-kanavalle, josta löydät kaikki vastaukset erittäin informatiivisista videoista.